Ollaan Finmirror Oy:ssä. Mä oon Aleksi Pälä. Mä oon Tuomas Pälä. Ollaan yrittäjiä tässä yrityksessä neljännessä sukupolvessa. Yritys on 98 vuotta vanha ja Mäkisen kuvastimesta on tultu pitkä matka peilitehtaasta mittatilauskalusteiden valmistukseen. Ja valmistetaan nykypäivänä mittatilausliukuvikaapistoja, liukuovia ja runkoja. Tällä hetkellä kuuluu hyvää. Korona toi jonkunnäköisen piikin. Kysyntä on jatkunut hyvänä tänäkin vuonna. Yrityksen liikevaihto on noin 10 miljoonaa euroa ja työntekijöitä on 40. 40, joo. Kiireisimpiä aikoja on yleensä siinä keväällä, kesä ja sitten joulu. Yritys on perustettu virallisesti 1923 ja toiminta on ollut alkuun peilin tekemistä, peilin kehystämistä, kehystystyötä. Ja siitä se on kasvanut teolliseksi peiliyritykseksi 70-luvulle, 80-luvulle. 80-luvun puolivälistä kehitetty liukuovikaapisto, jotka tehdään aina mittatilauksena. Tämä mittatilaustyö on kulkenut tässä liukuovikaapistossa aina. Eli kaikki tehdään asiakkaan tiloihin millilleen oikeaan mittaan. Meillä on sarjakoko on yksi. Eli me tehdään jokainen tuote, mitä me valmistetaan, on periaatteessa oman kokoinen, sen kokoinen, kun asiakas on sen tilannut. Että tämä on räätälöityä massatuotantoa. Eli meillä on kolme komponenttia tuotteessa. On lastulevy, lasi ja alumiini. Ja näitä kolmea käsitellään. Ja kaikki komponentit leikataan niin kuin asiakkaan toiveen mukaan, asiakkaan mitoille. 2-3 viikkoa on läpimenoaika. Liukuovikaapistolla oli se millainen tahansa, että siinä ajassa me tehdään tämmöinen mittatilauskalusten liukuovikaapisto esimerkiksi eteiseen, makuuhuoneeseen, vaatehuoneeseen, ihan minne asiakas se haluaa. Sen lisäksi tämä on kestävää kehitystä tämä mittatilaustyö, koska kaikki tehdään vastatilauksesta, asiakkaan tarpeesta, mitään ei tuoteta yli.